Se on kisa-aamu. Kello on 3.45. Heräilin tossa vartti sitten. Startti on 6:00. Ja vedän nyt tässä muutamia bananeita naamaa. Ja sit lähdetään kisamestoille. Loistavat fiilikset. Kiitoksia Terhoja. Näin se on. Tämäkin hetki nähty, että historiallinen Nuuksio 70 Ultra on starttaamassa. Varmasti pientä kutinaa siellä vatsan pohjassa. Toivottavasti ei johdu aamupalasta. Lähtöön aikaa 1 minuutti. We have 1 minute to the historic start. Ja ei muuta kuin sieltä vaan arvon ultraajat, olkaa hyvä ja siirtykää viivalle. Siihen voi ottaa, kunhan ei sovitaan niin, että maton päälle ja varpaita laitetaan, niin pysytään muutkin siellä viivan takana. Oikein nautinnollista juhlapäivää teille kaikille. Siinä on etunimissä miehiä, jotka juoksevat tällaisia matkoja iltalenkkeinä, mutta todellakin runsaasti ensikertalaisia mukana ja ennen kaikkea teille varsin mukavaa ensimmäistä ultrajuoksukokemusta mahtavissa Nuuksion maastoissa. Paikoillanne. Ja jos ei juoksijat olleet heränneet ennen starttia, niin ainakin tuo Moneskon paine ilman torvi herätti myöskin kuuluttaja. Oikein nautinnollista matkaa kaikille, näin on 70 kilometriä taipaleella ja
aika 6 tuntia 36 minuuttia 20 sekuntia. Juuso Simpaselta mahtava veto ja siitä ansaitusti kuohujuomat mukaan. No niin, otetaan Juuso Simpanen saman tien haastatteluun, sillä mies on täällä sen verran hyvää voimaa. Kuulit tuossa eilen, että Juuso, sä juokset tämmösiä 70-kilsosia lenkkejä ihan iltalenkkeillä, niin pitääkö se paikkansa? No se oli tossa keväänä, kun mä valmistauduin karhunkierrokseen. Silloin vedin 370 lenkkejä. No oli kyllä semmosia itseluottamuskonsultta itseä. Ne on hyvin tommosilla satamaan itseä. Tuotetaan jalkoa siihen pitkään ruuta juoksua. No, tämä kausi on ollut sulla yhtä voittokulkua näissä kotimaan ultrissa, niin onko haaveet ja tavoitteet kenties tuolla ulkomaiden isoissa arvokisoissa? Totta kai, ensi vuonna jos vaan omahtuu joukkueeseen, niin olisi tavoitteena kevällä PM. Niin. Se on hyvä tavoite ja nyt yksi välitavoite saavutettu historiallinen voitto tässä ensimmäisessä Nuuksio Ultrassa. Hei, millainen kokemus kaiken kaikkiaan Nuuksio Ultralle? Se on kyllä todella hieno reitti. Että kyllä, toivon sana, että olisi nousu vähän enemmän, mutta en niitä pysty tekemään. Ei tällä hyvästi ollut. Varsinkin toi toinen lisäleikki. Todella hieno on uusi peikko, että tää on. Ei sitä hirveästi luoneet. No miten tuossa katsot taas, että missä MP tulee, niin missä vaiheessa tänään tuo kisa ratkisi? Onko se ollut siinä joku 65 kilometriä alla? Ei kun 55 kilometriä. 15 tänne maaliin. MP osoitti siinä vähän alakuloisuutta ylämäessä, niin mä päätin, että mä menen kärkeen. Sitten MP jäi siinä aika nopeasti korissa, tai jäi siinä saada. Ja loppuun sitten historiaa, ja historia ensimmäinen voittaja Nuuksio Ultra saa Juuso Simpanen, hyvä naisen herra, saanko vaan sieltä löytyy emästarjoilua. Siellä on sieltä löytyy valikoima erilaisia. Siellä on grillikoima. Siellä on kasvisvaihtoehtoja okay. Löytynyt, mutta ihan kuin vegaani. Okay. No, mutta se on hienoa, että kasvisvaihtoehtoja on löytynyt. Se on tulevaisuus. Hyvä, hyvä. Sä näytät ihan sun freesit ajan. No. Ei se kyllä tämä loppu oli todella viimeinen kymppi. Loppu ehkä enemmän yrittäjät. Ja tuo reilu 3,5 minuuttia Juuso Simpasen maaliin tulosta. Onne kulunut aikaa. Vielä ei siellä muita 70 kilometrin juoksijoita näy ja nuo ratkaisut. Ne ovat tapahtuneet tuolla matkaan varrella. Edellisellä väliaikapisteellä nuo erot kärkikolmikon välissä olivat sen verran merkittävät, että missä vaiheessa ne jäi sitten? Mikäli mitään ongelmia siellä ei se oli siinä rautias ole tullut, niin kyllä Miikka-Pekka sieltä kakkosena on maaliin tulossa. Maxim Voronkov, venäläisvieraamme. Joo, se on se Voronkov pysynyt siinä. Tuossa kärkikolmikossa mukana alkumatkalusta joutunut sitten antamaan tälle sammat. Se on epävarma, kun sillä ei ole kepsi päällä, mutta on se kauempana kuitenkin. Kaitsu on vissi 40 lannet. Haluatko Facebook-live-lähetyksessä seuraa ja haluatko okay. Kertoa niille jotain? No, ei mitään. Ensi vuonna tänne. Tää on todella hieno. Tää on niin kuin loistava vaikka ensimmäinen ultra, polku-ultra. Niin. Oliko vaikea valita, lähdetkö sä tavallisen matkalle vai ultralle täällä? Ei. Tai no, kyllä niin kuin heti kun mä sain tietää, että tää järjestetään, niin kyllä mä heti ilmoittaudun oikeastaan. Niin se oli pakko päästä. Mutta toisaalta ykköstavoite tänä vuonna mulla on toi UTTF, niin se oli sitten vähän siinä ja siinä, että kerkeekö palautua. Niin siis sitä mä mietin kanssa, että miten se sitten nyt tässä on niinku 5 viikkoa Vaarojen maratonille, niin mitä se mennä tämän välin tästä? No todella easy, niin kuin mä otin tuon eden sinne ja palasin sen jälkeen. Ja tuntui tuon niin hyvä. Että tuon karhunkierroksen jälkeen vähän innostui liikaa treenaamaan. Niin. Tässä Trainwallin klubin puheenjohtaja Miikka-Pekka Rautiainen! Pakkaro oli tuomaali tuon lempiin, nää voitaisiin todeta. Ja pokaalit siellä sitten.
siitä ylävitoset voittaja Juuso Simposen kanssa. Ja kunhan Miikka-Pekka siinä saa puolettua hieman ja otettua vähän juomaa, niin mennään saman tien tukemaan mikrofonia suu eteen. Näinhän se yleensä urheilukilpailussa menee. Miikka-Pekka Rautiainen. Oliko kiva reissu? Tosiaan reittu. Missä vaiheessa tuossa Jussi antoi 55 kilometriä, se oli päätty vähän alakuloiselta Ylämäessä ja siinäkin tuo ratkaisu syntyi. Ongelmia, mutta oli aika synkkä hetki siinä. Sitten mä vähän toivoin, että oltais päästy hölkkäälle johonkin 6-5 ja olisi ratkaisu siinä, mutta Jussi teki just oikein. Lähti kovaa tiirtiin, ei ollut vasta. No miten tuossa sosiaalisessa mediassa sä jo kerroit, että lähdetään voittoa hakemaan Nuuksia Ultrasta, niin kävitkö etukäteen tutustumassa tuohon reittiin? En mä oonhan tuon niinku maratonin juossa muutaman kertaan, mutta noita lisätarttia en tiedä, niin oli itse asiassa yllättä, mä ajattelin, että on paljon teknisempiä sitten ne lisätarttit olit, mutta ne oli itse asiassa yllättävä juosta muuta. Hyvä reitti kaikki oli. No minkälaisia haasteita meillä tähän polvijuoksukesään Rautiaiselle tulee? No vaara ja maratoni 80 on tuossa 5 viikon päästä ja siihen päätetään kausia sitten ensi vuoden kujeeseen. Joko ensi vuoden tavoitteet on alattu kiveen? No kyllä varmaan niin tuonne MM-kisoihin olisi tarkoitus ainakin hakea, katsotaan että mahtuuko koneeseen. Se on varmaan se kauden päätavuus sitten kyllä. Aikallaan samalla sanoilla Juuseli tuohon totesi, joten ei muuten kuin tsemppiä tuohon MM-paikan tavoitteluun. Kiitoksia, kiitoksia. Miikka-Pekka Rautiainen! Juuso on sentään ihan diskreetti kaveri. No niin, ei mikään muu kuin. Hyvä, kiitos. I'm reaching out for the sea. As far as my eyes can see. Watching the waves hit the land till I see a man in the sand and he reaches for my hand and says, I'm the king of the sand of the ocean and the land.